Hyvää päivää katsojat. Ja tänään pelattaisiin vähän Rocket Leaguea pitkästä aikaa. Ja no katsotaan mitä nyt tapahtuu. No sillain. Mä oon ollut vähän taukolla näistä videoista, mutta mä oon tehnyt shortseja. Kattokaa sitä Afkaa tää kaveri. Okei, odotetaan vähän tätä kaveria kun se Afkaa. Mutta ootteko te pelaatteko te Rocket Leaguea? Jos pelaatte niin no laittakaa vaikka like tälle videolle ja saatiin pokaali. Jaa. Ai jaa, nyt mä katsois. Sieltähän tuli vastustaja meille ilmestymään. Tommonen pikku tosta ja tosta no. Jos joku niin kannattaa katsoa mun noita YouTube-shortsia. Mä teen niitä paljon aktiivisemmin kuin näitä videoita. Varmaan oliko siitä 2 kuukautta kun tuli viime video. Että kansi katsoo mun YouTube-shortsia. Niitä mä teen aktiivisemmin. Oi. No niin. Ja laittakaa kommentteja, jos te haluatte Fortnite-videoita lisää. Tai siis mun videot on melkein periaatteessa kaikki vaan Fortnite-painotteisia, mutta no niin. Mutta muistakaa on muuten tilaa mun kanava. Se on täysin ilmasta. Oi pahus, nyt maalille. Okei, mä syytän tätä peliä, jos toi menee maaliin. Okei, tää peli ei nostanut mua ylös. Mä yritin, rämppäsin tota nappia, mutta ei se mennyt toisinpäin. No se oli helppo. Come on. 1-1. Ja yritän saada 50 tilaajaa. Se on tavoitteena. Niin jos me saadaan 50 tilaajaa, niin sit alkaa tulee livejä. Niin please laittakaa se subscribe-nappi nyt sillain, että siitä tulee semmonen kiva animaatio, kun sitä oikein painaa, niin kokeilkaa vaikka. Niin kannattaa painaa sitä. No se on tosi niinku hyödyllistä. Live-streamit on nimittäin, niitä mä aloin varmaan tekemään, jos 50 tilaajaa tulisi, mutta yritetäänpä tää nyt peli saada vaan loppumaan, kun mä höpisin tässä jotain turhia vuotta. Mutta tosiaan niin kannattaa tehdä, mutta nyt tulee maali. Näitä tullut. Kattokas tää. Tästä näin tosta helppo. Se pallo meni tohon. Laittiin tosta boost. Sitten laittaa mulle tommonen. Piti vähän yrittää tommonen ihan pieni tommonen. Vähän niinku ärsyttää mutta ei ihan onnistunut. Ei sille voi mitään. Jos me saadaan tälle videolle 5 likeä, niin tilaajat on onnellisia. Kaikki mun subscribeaajat tilaajat. Ja minä tietenkin. Niin mä jaksan tehdä niitä videoita, jos te laitatte likeä ja sun muuta. On se ihan kiva.
trollattu. Noin, tää oli kyllä pikkunen tommonen case. Ei. Noin. Pikku toho. Oh no. Oh no. Mä pelasin nyt kyllä tossa aika huono. Mut hei, muistakaa tulla mun ja Pettyneen Fortnite-klaaniin. Ja niin, laittakaa teidän Epic-kommentteihin, ne pääsette meidän Fortnite-klaaniin, jos pääsette noista. Meillä on semmoset jutut, niin jos te pääsette niistä, niin sitten jos toi olisi vetänyt tosta maali, mä olisin ollut varmaan alkanut itkeä, no en mä nyt tiedä, no niin kattokaa nyt tulee maali. Silles. Emme jaksa. Kattokaa. Ojoi. Itse kun mä yleensä oon pelannut aina mun kaverin kanssa tätä peliä, niin en mä oikein hyvä yksin pelailee. Jos mä nyt häviin, niin okei, no niin. En mä jaksa. Ei. Oh no, mä oon huono puolustaa noi tilanteet. Näin siinä kävi. Aina ei voi voittaa, elämä jatkuu. No, eiköhän tää video, tää video alkaa olla tässä. Tykkäsit ja se ois moro.